Tänään pottukoran keittiössä hornetteja. Vittu, minä olen Masterchef 2014. Tämän päivän Masterchef-jaksossa niin tehdään hornetteja. Tämä on tämmöisessä hornetteja tämmöisessä meksikolaisessa broileriliemessä. Oikein hyvää. Ja on nyt sitten perkeleni hornetit kuule levyillä ja noin ja sitten ne laitetaan vaan uuni. Sitten tehdään tämmönen dippi tähän, niin tässä on tämmöstä Mexican hot sauceen. Sitten laitetaan tuohon laitetaan sitten sekkani ihan pikkusen sinappia. Tuommoinen. Nyt se näyttää tuommoiselta sunnuntai-aamun rapulapaskalta. Sitten laitetaan vielä tuota Petrini törkeä hottia tähän, niin tuon verran. Ja sitten vaan sekoitetaan. Ja siinä meillä on nyt dippi sitten näille hornetille ja se pitäisi olla nyt semmonen sopivan tulinen. Tuossa mielessä kun takkopää tuota paakuttaa kannikkaa, niin mikähän siinä on just se takkopää? No minähän on pottukoon, että dokkistaan, että sehän nyt käy ihan hyvin siihen, niin, mutta tota kun siinä on siinä takkopää vetämässä, että se on niinku se on varma, että siinä saa niinku sen hallistiva, niinku olla se niinku hallitsija ja perskannikosta ottaa kiinni ja oikein kunnolla rankasta, mutta tota tai sitten, onko se siinä sitten, kun se sehän se on paras siinä, se on semmonen niinku päärynä perse. Se aaltoliike, kun ne kannikat, kun ne tekee sitä aaltoliikettä, kun paakuttaa. Sitähän on mukava kahta, kun ne heilahtelee sille ja siinä kun paakuttelee, että tota näin. Se siinä varmaan on se juttu. Kertokaapa se siellä, että mikä teidän lempiasentava? Mistä te tykkäätte? Onko se ihan perinteinen vai? Tai sitten sillä sivuutta, niin kuin moposatulla nousis, että Hornetit on syöty ja hyvää oli ja en jaksanut nyt kuvata sitä maistelua, mutta oho! Sehän pärähti, kun peräreijästä tuli ääni. Elikkä soittako sinne radio, jos teille muuta asioita, että mitä kuuluu? Tai sitten että kysymys, toinen kysymys, että ootko sinä pottukoira? Ja kun sitten siellä on semmosia, jotka oikeesti niinku niillä saattaa olla asioita ja näin, ja sitten ne koettaa läpipiästä, mutta ne ei pääse sen takia just läpi, kun nämä soittajat tukkii aina sen linjan, että ainut mitä niillä asioita, niin että mitä kuuluu. Minusta se on niin, se on kaikista järjetin kysymys, mitä kuuluu, ja sen jälkeen, niin no eipä mulla tässä muuta, että hei hei, niin tota, niin jos ei mitään muuta asioita kuin se mitä kuuluu, niin silloin ei kannata soittaa. Niin minä olen nyt ajatellut, että minä tiedän näin, että nämä mitä kuuluu soittajat, niin niihin numerot lähtee estolistalle suoraan. Koska jos ei oikeasti ole muuta asioita kuin se, että mitä kuuluu ja ootko sinä pottukoira, niin estolistallehan semmoinen pitää laittaa. Tuli mieleen! Ei vittu! Tänne heti uomusta, kun sen silmät aakasin ja sitten meni Facebookin, niin sinnehän on tullut kysymys. Mikä meni noin kategoriin ja viisas kysymys. 2 vuotta sitten jonkun sisko on käyttänyt tietokonehuollossa niin koneettansa, missä minä olin silloin alihankkijana. Nyt ajattelin 2 vuoden viimeinen kertoo, että siitä tietokoneesta puuttuu kulma yksi ruuvi. Ja kysymys, että miksi sitä puuttuu? No mitähän tähän nyt sanois? Minä sanon, että mistä helvetistä minä tiedän, minkä takia siitä puuttuu ruuvi. Sitten kysyt, että minkä takia sinä kysyt sitä 2 vuoden päästä? Niin sanoi, että hän huomasi vasta 15 minuuttia sitten.
Se on helvetin vaikea kyllä ruveta selvittämään, että mihinkä se ruuhi on siinä kahden vuoden aikana sitten hävinnyt. Kun se on... Niin tuota... Tämä mennään nyt vähän samaan kategoriaan kuin se... Samman kategoriaan kuin minä joudun kuulustelussa käymään, että sen takia, että kun... Joku dementikko oli sanonut, että se ei ole sanonut tietokoneesta huollosta takaisin. Niin ihan samaan kategoriaan, että jos vuoden kahden viivillä nyt lähettelin näitä kysymyksiä, että minkä takia on sitä ja sitä tapahtunut, niin pari kertaa kun olen ihan istunut kuule näin ja ruvennut, minä olen ihan jäänneen sanonut, että Jumala, jos sinä Jumala olet olemassa, niin miksi juuri minä? Minkä takia just minä joudun kaiken tämmöiseen? Minkä takia mulle on tullut näitä paskaperisen akkoja? Minkä takia minä olen joutunut olemaan harniskapieleen ja ottamaan ruoskasta? Nuorempana muistan kanssa yhden tappauksen, niin minä ostin kaapasta kanaan. Ja sitten minä ajattelin, että minä jään tähän kaapan eteen tämän syömään. Ja mopon pieleen jäi siihen ruokatavolle, niin se kaapan omistaja tullut kohta pihalle ja kysyi, että oletko sä maksanut tämän? Joo, lähdetäänpä sinne sisälle selvittelemään tuota asiaa. Ja... Ensi oli semmoinen, että minä en löytänyt sitä kuittia. Minä sanoin, että mennään sitten tuon kassalle kysymään, että kyllä se tuo akka muistaa tämän homman. Eipä akka muistanut hommaa, kun että minä olen sen kanan mukaan ostanut. Elikkä minua ruvettiin mennä, että ruveta syyttämään, että minä olen varastanut sen vitun kanan sitä kaavasta. Ja se tuurilla sattuu sitten taas kun pohjalta, kun minä kaavelin, niin mulla on kuitti tallessa. Sitten sanoin, että ai Anteesta, oota sinä maksanut tämän. Minä kysyin siltä ukolta perkille sitä kaapan omistajalta, että mikä vitun vatipiä sinä olet, että oletko sinä nyt saatana, että minä tätä varastasin kanan ja jäisin vähän tulilla tuohon kaapan ettei sitä syö. Niin tämmösiä, niin minä olen just monta kertaa, minä olen miksi? Jumala, miksi? Jos sinä olet oikeasti olemassa, niin minkä takia sinä tuot tämmöisiä minun eteen? Paras, mikä mulle on tullut eteen, niin on 15 vuoden takko. Eli minä olin silloin itse ollut joku 15-vuotias. 15 vuoden viiveellä yksi ukko tuli mulle baarissa sanomaan, että sinä olet juonut hänen kotiviinit 15 vuotta sitten. Minä sitä mitään helvet. Että mistä tämä nyt tullaan, mistä tämä on peräisin tämä asia? Sanoit, että sinä asuit silloin samassa talossa hänen kanssaan. Minä sanoin, että hetkinen, otettapa nyt uusis, että... Elikkä... Minä olen asunut 15 vuotta sitten sinun kanssa samassa talossa. Ja sä tulet nyt sanomaan 15 vuoden... vuoden jälkeen mulle, että oot tämmöisen tuloksen tullut, että minä asun viinit juon. Tai varastanut. Ja se ukko sanoi, että niin. Minä sitä syö kuule perkele paskas saatana. Niin tämmösiä just. On se niin uskomatonta välillä, että ei jumalauta. Ja nyt vittu loppuu niihin tyhmien kysymysten esittäminen. Minä en vastaa vittu yhtenkään vitu jahpäs sen kysymykseen ennen. Saatana. Vittu kylläpä kalja maistuu tänään. Miks sen taivaalla on lintuja? Miks kalat asuu vedessä? Miks sen tämä hiiri on just tässä? Miksi tuossa on nappi? Mikäs sinisen talon nalle siellä on käsi pystyssä? Sinisen talon nalle on tuossa kesken. Siinä pojat on jotta mister sokkia. Minä sen pojille annan tarroja. Se oli just se sinisen talon nalle, ketä minä kuvasin. Just se sinisen talon nalle, joka käveli siellä tietoisella, kun ne pojat toiselta suklaata, niin minä annan tarroja niille. Terveisiä vaan, en tiedä nimiä, mutta sovittu, että sinisen talon alle. Joo, eli Pottu Radio on sitten 9:00 tänne ja kuvastriimi alkaa jo 8:00 ja näin poispäin. Ihan niin kuin ennen, niin kyllähän kaikki tietää se jo ja näin poispäin. Mutta ei mitään. No mikä siellä vittu tuossa on? Vittu kerkiä kun herätä, niin joutuu jo perkeleen joku tällä ovetakalla kolokulla.